Eli täällä Amussa haastattelussa ohjaaja Taru Mäkelä täydellinen jouluelokuvan pressinäytöksessä. Ja alkuun kysyisi, että mitä perjantaihin kuuluu? Perjantaihin kuuluu pommiin nukkumista. Mä tulin myöhään illalla Oulusta ja tämmöistä, mutta tänne ehdin lehdistötilaisuuteen. Ihan hyvä kuuluu perjantaihin, joo. Jos joku kysyy nyt kysymyksen vaikka multa, että millainen elokuva Täydellinen joulu on, niin mikä on hyvä vastaus? Täydellinen joulu on runsas elokuva. Siinä on kaikkea, siinä on elämä ja siinä on meidän uskonto ja perinteet. Meillä on kaikki kahden päivän kristittyjä ja tämä on se lopputulos. Miten sitten kuvailisit tämän elokuvan huumoria? Huumori on, se on semmoista niin kuin... Huumori on sellaista, että se tulee sit kun se tulee, niin se tulee aika syvältä ja rehevästi. Ja tämän huumori perustuu hyvin, hyvin vakaviin asioihin. Siis tässä on rakkaus, kuolema, usko, epätoivo. Tämä on niin kuin oikeasti niitä asioita, jotka meidän elämää paaluttaa. Ja kun ne romahtaa, niin me usein romahdetaan. Ja että mä itse uskon siihen, että huumoria voi tehdä vain ja ainoastaan todella vakavista asioista, koska siis huumori on se tuskan ja vihan vastapaino. Eihän me muuten kestettäisi, Herra jestä. Joo, tuossa just Leevi sanoi, että sulla on pimeä huumorin, tai en tiedä liittyykö tähän, mutta... Mitä minä, aurinkoinen ihminen, miten minusta noin voi sanoa? No sitten, missä tämä elokuva on kuvattu ja milloin? Tämä on kuvattu maaliskuussa tuossa villa Herra Jumala, mä en nyt. No tuossa Tammisalossa on toi, se on yksi Itä-Helsingin vanhin villa. Mä en muista sen nimeä. Loistava paikka. Mä en muista sen nimeä, Villa jotakin, niin, se saat sen. Joo. Siellä tehtiin, siis se oli meidän päälokaatio, siellä tehtiin kaikki, mikä oli hirveän hyvä systeemi, koska sillä me saatiin tämä tehtyä hyvin kompaktisti. Ja siinä oli avantouintimahdollisuus, mikä oli aivan huikea. Että saattoi aloittaa päivän sillä, että kävi avannossa. Ja sen jälkeen, mä muutenkin voisin sanoa, että työtilanteessa mulla on lehmän hermot, mutta se meni niin kuin... kuin tanssi vai? Sitten tämän elokuvan tarinalla on ilmeisesti ruotsalaiset juuret, niin mitä voit kertoa tästä? Joo, se oli se ruotsalainen leffa on tehty 90-luvulla ja me nähtiin se, tuon Chris Gumerus teki sitten suomalaisen version, niin siitä oli hirveän helppo niin kuin nähdä, että koska se on 90-luvulla tehty, niin aika on kuitenkin aika paljon muuttunut. Et nythän me ollaan tässä niin kuin hysteerisessä somemaailmassa, että mehän ei niin kuin, me ei pystytä sanomaan niin kuin päivää ilman, että meillä on niin kuin koko ajan tämä somemaailma. Ja tämmöisiä asioita me tuotiin sinne, ja myös se, että se ruotsalainen oli vähän niin kuin, ehkä niin kuin turhankin lavea, että siinä oli vielä lisää ihmisiä ja vielä lisää lapsia, että me niin kuin keskitettiin sitä, poistettiin siitä ihmisiä ja yhdistettiin ihmisten ominaisuuksia ja repliikkejä ja se tuntui täysin niin kuin orgaanisesti toimivalta. Ja kolmas asia oli se, että et vaikka Suomen ja Ruotsin niin kuin elämäntapa on hyvin samanlainen, että me ollaan sitä samaa pohjoismaista kulttuuria, niin on olemassa myös niitä eroja, että miten sit kun suomalainen mies ottaa lämpöä, että kun se rauhallinen mies, että kun se kilahtaa, niin se todellakin kilahtaa. Ja se tekee sen vähän eri tavalla kuin ruotsalainen mies. Mä oletan, mutta ainakin meistä oli niin kuin kauhean niin kuin selkeä, että tehdä, niin kuin, että miten me tää tehdään. Ja sitten me lisättiin myös, että meillä oli vapaat kädet niin kuin muokata tämä, niin se mitä me tehtiin, että me niin kuin tehtiin meidän joulupukkihahmosta niin kuin oikea ihminen, jolla on oikea taustatarina ja oma toiminnan suunta. Ja et sillä tavalla, että lisättiin niin kuin sinne semmoista niin kuin läskiä sinne luitten päälle. Joo. No mistä syystä sitten tämä Täydellinen joulu päätettiin julkaista nyt lokakuussa niin kuin joulumarkkinoinnin sijaan? No mä luulen, että
Mä luulen, että nyt ihmisillä on aikaa käydä elokuvissa. Nyt alkaa se kaamos, meillä on pimeät illat, mitä me tehtäisiin, nyt käydään leffassa. Ja just kun alkaa tämä pimeä aika, niin silloin mun mielestä on kauhean tärkeää tehdä komediaa. Koska kun me nauretaan, meidän sisäelimet saa hierontaa, meille tulee parempi olo. Että se tuntuu kauhean luontevalta, että laittaa se tässä nyt. Ja sitten mä uskon, että kauhean monet jengit, yritykset, ketkä vaan, että jos on sitä pikkujouluviettoa, niin tämä sopii semmoisen pikkujouluetko-elokuvaksi. Ja sitten jos 2 tuntia, nyt pari puolitoista tuntia katsoo leffaa ja naureskelee ja tunnistaa sieltä hahmoja, jotkut saattaa tunnistaa jopa oman itsensä, niin se aika tulee käytettyä silleen niin kuin proaktiivisesti sen sijaan, että sen puolitoista tuntia olisi ottanut niitä neuvoa antavia. Mm. Tämä voi pelastaa monet pikkujoulut. Joo, pikkujoulukausihan tosiaan alkaa. Että niin joo. Joo, no sitten ihan loppu vielä kysyisin, että millainen sinun mielestäsi on täydellinen joulu? No täydellinen joulu on sellainen rauhallinen, pääsen maalle, pääsen joulusaunaan, pääsen joulukirkkoon, olen lähimpieni kanssa, mieheni ja 2 aikuisen lapseni, luetaan joululahjakirjoja, tehdään ruokaa, viihdytään. Sitten aina Tapanin päivänä, me ollaan Landella, Tapanin päivänä tulee aina mun isosysteri sen oman klaanin kanssa, joka on todellakin huge. Hänellä on 4 lasta ja jokaisella on lapsia, että eri kokoonpanoissa. Sitten niin kun me ollaan tässä vanhassa maalaistalossa jouluja, niin sitten sinne tulee koko se klaani. Sitten taas saunataan ja syödään hyvin, että se on semmoista. Joo, aika. No vähän samanlainen kuin tässä leffassa tavallaan. Vähän samanlainen, mutta siinä ei ehkä, se on ehkä helpompaa ja silleen muut kattomampaa, koska ei ole, luojan kiitos, elämän aikana ei ole siis siunaantunut näitä eksiä ja nyksiä ja bonuslapsia ja bonusanoppeja ja tämmöistä kööriä, että se on pysynyt aika silleen niin kuin virtaviivaisena se kombo. Joo. Ja mun tapauksessa se helpottaa, mutta onhan näilläkin loppujen lopuksi ihan hyvä joulu. Musta tuntuu ainakin se seuraava joulu olisi, että jo ihan niin kuin fine. Joo. Ja siellähän vaan väki lisääntyy. Joo. Se joulunahan on siis rauha maan päällä ja ihmisillä hyvä tahto, eikö siihen? Joo, siihen on hyvä lopettaa. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja elokuvasta ja onnea tulevaisuuden pariin. Joo, kiitos.